Joo. Tuli siinä vähän pyörittyä järvellä ja ensi yönähän se on tosiaan keihän finaali. Heitetään, se on se paras laji kyllä aina. Keihäs ja eihän sillä kun ruuskanen finaalissa. Niin. Kyllä minä sanoin, että ei. Mitalille pitää 86 heitten vähintään. Kyllä siinä on niin monta ukkoa, jotka siihen pystyy. Kovaa tasoa tullut kyllä olemaan, eppälisin. Eihän sitä aina tiedä, onhan se joskus sitten ollut. Viime olympialaissa, oliko se 84 vai oliko se 84, millä voitti olympiakullan se tumma poika, että ei se ole aina sanottu, mutta eppälen kuitenkin, että se 86 vaihe vaadittaa siihen mitalliin ainakin. Eikä sillä kultoa kyllä sua, että saattaa olla, että kultamitalli joutuu sen 88. Siellä se saattaa siellä hujakolla olla. Siinäpä sen näkyy. Kyllä se ruuskasellakin, jos se kohille osuu kerran, niin se menee pitkälle se keppi. Sehän on nyt harjoituksessa, niin 5 askelle heitolla 5 askelta vaan ottanut, niin 80 nakuttanut, että kyllä sillä paakkua on. Kun pysyis ehjänä vaan huomenna, niin pitkämäkihän nyt kun on niin paljon loukkaantunut, niin eihän sitä tule mitään. Ei pääsy EM-kisossa eikä pääsy olympialaisissa finaaliin, niin saattaa se urheilijallekin olla vittumainen paikka, kun varmaan aina vuosia tähättään sinne olympialaisiin ja sitten menee vituisi. Nyrkkeilystä nyt Suomelle pronssiko se nyt taisi tulla, mutta kyllä tuo nyt aika heikkoa muuten on. Jospa sitä kehähetosta tulisi. Yöllä. Sehän alkaa 2.55, vaille 3 yöllä. Ja. Ei siinä mitään. Pitää lähteä tästä kotiin ja vähän perhehommia, sitomishommia olisi siinä ja mitäs muuta. Kalastusvideotakin pitäisi pikkuhiljaa ruveta läjään tuossa lyömään ja näin nikkesti, että eikä tässä tämän kummosen. Ihan perusmeininkiä. Ja. Mutta ei mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.